Metsä on ollut ihmiselle aina tärkeä paikka, hyvin monella eri tavalla. Se on tarjonnut ruokaa ja rakennustarpeita sekä toiminut jonkinlaisena henkireikänä ja inspiraation antajana. Nykykiireessä metsä tuntuu valitettavan usein jäävän kuitenkin enää vain auton ikkunassa ohi viliseväksi maisemaksi. Kuten vanha sanonta kuuluu, metsää ei näe puilta. Tämä tarina vie meidät hetkeksi tienvarsipusikoiden toiselle puolelle. Vedämme saappaat jalkoihimme ja astumme sivuun kuluneeksi tallatulta lenkkipolulta. Esi-isiemme Suomessa metsää pidettiin pyhänä paikkana. Uskottiin, että jokaisella kivellä ja kannolla, kasvilla ja eläimellä, jopa tuulen huminalla ja veden loiskeella oli omat merkityksensä. Metsässä kulkeminen ja sieltä elannon hankkiminen oli menneille sukupolville täynnä rituaaleja, loitsuja ja taikoja, joilla lepyteltiin kaikkialla asuvia haltioita, menninkäisiä, maisia sekä jumalia. Lepyttelyllä metsänväki pyrittiin pitämään aina hyvällä tuulella. Ensiarvoisen tärkeää oli solmia jonkinlainen liitto metsän ja sen asukkaiden kanssa. Liitto turvasi ihmisen kulkemista metsässä sekä antoi luvan ravinnon ja muiden tarpeiden hankkimiseen. Vastineeksi ihminen piti huolta ympäristöstään. Suhde oli molemminpuoleinen. Metsältä ei vain otettu, vaan sille muistettiin myös antaa. Luonnossa liikkuminen oli muinoin tarkoin vaalittu ja korkealle arvostettu taito. Tuo taito ei ollut vain parhaiden marjapaikkojen tai riistamaiden tuntemista. Kun istuutui kannonnokkaan ja katseli hiljaa ympärilleen, huomasi, kuinka metsä vei arjen kiireessä pyörineet ajatukset muualle. Vaikka nykyisin käytämmekin metsää tehokkaasti hyväksemme, suhteemme siihen ei ehkä sittenkään ole niin monimuotoisella tasolla kuin ennen. Olisikin hienoa, jos voisimme pysähtyä hetkeksi ja palata ajassa taaksepäin, sillä vielä tänäkin päivänä metsällä on ihmiseen hyvin rentouttava vaikutus. Hiljalleen kulkemalla on edelleen mahdollista päästä kokemaan pieniä luonnon ihmeitä.